Kuljetusliike Jarkko Hosike on perustettu vuonna 1997. Jatkaen toisessa sukupolvessa 1982 aloitettua kuljetustoimintaa. Olemme nopeaa toimintaa toteuttava kuljetusliike. 2000-luvulla kovan kasvun aikana olemme kasvaneet vastaamaan menestyneiden asiakkaidemme kuljetustarpeita. Tällä hetkellä liikennöimme 20 ajoneuvon voimin. Kuljettajamme ovat erittäin ammattitaitoisia ja motivoituneita kuljetusalan huippuosaajia. Toimenkuvaamme kuuluu myös kuivureiden ja siilostojen sekä kuljettimien asennus niin Suomessa kuin ulkomailla. Lisää osaamisestamme osoitteessa www.transporthosike.fi.